Helvii. Hampaspäläskin on täällä nyt maistelussa. Belvita soft pakes. Horse chips. Sitten näissä jotain sukulaatia pitäisi varmaan olla. Tällaisia. Se on kun on murentunut tuolla, mutta... No. Tuo vähän jotain tähän kauralta tai joltain tämä tuoksuu. No, kokeillaan. Aika kuivaa. Kyllä. Vähän suklaatikin maistuu, mutta aika vähän. Mä kyllä hirmuuten häviä oon. Oli kyllä pettymys. Näitä on viiden videon. No ilman kuin ei kovin hyvältä maistu. Mä en ota rakemaan kurasta ja ohrasta ja mitä näitä on. En oikein tykkää. No, kun siellä sentään vähän oli suklaata, niin annetaan sentään 1.5/5. Mutta jota ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni kotisimo. Oi. Tiipäs. Hyvä. Noi. Olkaahan kiitisti kaikki. Se on morjes.